Minä annan teille tulevaisuuden ja toivon. Tällä otsikolla juttelen joitakin Jeremian kirjan teemoja. Tulevaisuus ja toivo, se vaikuttaa kovin epätodennäköiseltä siinä tilanteessa, jossa Jeremia kirjaansa kirjoittaa. Nimittäin Babylonian kuninkaan sotajoukko, koko maailman mahtavin armeija on lähestymässä Jerusalemia ja muita Juudan kaupunkeja. Ei näytä valoisalta tulevaisuudelta. Elämässä on vaiheita, jolloin tulevaisuus on aika pimeä ja silti Jumalan sana, tämäkin sana, siihen voi tarttua. Se on totta ja se kantaa Jumalan omia. Me olemme vuodessa 586 ennen Kristusta. Se on dramaattinen vuosi, koska se on se vuosi, jolloin Juudan historia päättyy. Se on se vuosi, jolloin Babylonia tuhoaa Juudan ja Jerusalemin. Se on se vuosi, jolloin pakkosiirtolaisuus alkaa. Juudan kuninkuus päättyy. Oikeastaan näyttää siltä, että koko Jumalan kansan historian tarina on loppu. Mutta niin kuin me tiedämme, se ei kuitenkaan siihen loppunut. Tähän hetkeen liittyy yksi tällainen historiallinen pieni detalji, jonka haluan tähän aluksi kertoa. Nimittäin tuolta Laakis-nimisestä kaupungista on löydetty rykelmä ostrakoneja. Ostrakonilla tarkoitetaan ruukun sirpaleita, joihin on kirjoitettu tekstiä. Ja yhdessä näistä ruukun sirpaleista, jotka löydettiin, ja ne ovat nimenomaan tältä vuodelta 586, lukee tällainen teksti: Asekan merkkivaloja ei enää näy. Ja se on tässä kuvassa tuo ruukun sirpale, se on Laakisin ostrakon numero 4. Asekan merkkivaloja ei enää näy. Mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että Laakis-nimisessä kaupungissa, joka tässä kartassa on tuo Lahis tuolla alaosassa, niin siellä tähystäjä katsoo pohjoiseen. Babylonian joukot tulevat, kaikki tietävät, että ne ovat tulossa. Ja nyt Asekan valot sammuvat. Noin 10 kilometrin päässä edellinen kaupunki Babylonian sotajoukon reitiltä tuhoutuu. Laakisin portinvartija tietää 100% varmuudella, että kohta menemme me. Hän kirjoittaa viestin, emme tiedä, onko tarkoitus, että se lähtee Jerusalemiin, mutta se hautautuu Laakisin porttiin, sillä se ei koskaan lähtenyt sieltä eteenpäin. Arkeologit löysivät sen 2500 vuotta myöhemmin. Kiinnostavaksi tämän pienen ruukunpalan tekee se, että meillä sattuu olemaan Raamatussa, Jeremian kirjassa, lähes identtinen Raamatun paikka. Se on Jeremia 34:7 ja kuuluu näin. Samaan aikaan, kun Babylonian kuninkaan sotajoukko piiritti Jerusalemia ja jäljellä olevia Juudan kaupunkia, Laakisia ja Asekaa. Nämä olivat ainoat linnoitetut Juudan kaupungit, jotka vielä eivät olleet kukistuneet. Siis huomasitko, kun Jeremia kirjoittaa, niin Juudan kaupungeista muut ovat Babylonian sotajoukon murskaamia, paitsi Aseka ja Laakis. Ja kun tuo ruukunsirpaleen kirjoittaja kirjoittaa, niin Asekakin meni. Ne ovat melkein identtiset ajan kannalta ja tällä tavalla ikään kuin muistuttavat tuosta järkyttävästä vaiheesta, jolloinka sitten seuraavaksi meni Jerusalem ja siihen päättyi tuo Juudan historia. Tästä ajasta Jeremia kirjoittaa luvussa 30 näin: parantumaton on sinun vammasi, Sion. Kukaan ei aja sinun asiaasi. Haavaasi ei lääkitä, se ei arpeudu. Ja totisesti tämä oli Sionin kohtalo, tämä oli Jerusalemin kohtalo, tämä oli Jumalan kansan kohtalo. Niin kova haava, että sen parannuminen ei tuntunut vähimmässäkään määrin todennäköiseltä. Kaikki meni. Maa, kansa, temppeli, uskonto,
kaikki meni. Mutta Jumalan sana on aika ihmeellinen. Tässä samassa luvussa muutaman jakeen päässä sanotaan näin. Minä hoidan haavasi terveiksi. Parannan sinun vammasi, sanoo Herra. Parannan sinut, Sion, sinut, josta kukaan ei välitä. Jumala antaa kuitenkin lupauksen. Kaikki kääntyy hyväksi. Jumalan kansa saa kerran palata takaisin. Jopa pakkosiirtolaisuus, niin kuin me tulemme näkemään, kääntyy hyväksi. Tässä on eväitä tälle päivälle. Jumala sanoo, minä hoidan haavasi terveiksi. Parannan sinun vammasi. Sinulla voi elämässä olla haavoja, vammoja, asioita, jotka ovat verekseltään auki, asioita, joita et ole pystynyt käsittelemään, asioita, joita et uskalla kohdata, kipeitä elämänvaiheita. Jumala sanoo tänään, minä parannan sinun haavasi terveeksi. Tartu tähän Jumalan sanan lupaukseen ja usko, että sen kanssa pääset vielä näistä asioista eteenpäin ja saat elää Jumalan siunauksen alla.